Moi, se on PRTVP, tämä on prototype. Tämä videon aiheena tulee olemaan se, että Instagram on yhtä suuri kuin Snapchat. Jokainen Instagramin käyttäjä varmaan tietää tällä hetkellä, niin Instagram on tullut oikeastaan varmaan vähän aikaa sitten. On tullut tällainen uudistus, että Instagramiin pystyy lähettämään samalla lailla tällaisia kuvasarjoja periaatteessa kuin Snapchatissa. Ja ne katoaa aina tietyn ajan jälkeen kokonaan, että ne ei tallennu mihinkään nämä kyseiset kuvat, mitä heille lähetetään. Mä en itse käytä Snapchattia ja mä oon pyrkinyt aina välttämään sitä, koska mun mielestä Snapchat on ehkä yksi retardein asia maailmassa, mitä ikinä voikaan olla. Mä en vaan ymmärrä, että miksei tältä vitun ebolalta voida suojautua enää edes Instagramissa, koska se on pakollinen sielläkin. Vaikka mä en käytä itse Snapchattia, niin mä kuitenkin tiedän, että se on paljon parempi sen takia, että koska te voitte muuttaa ittenne vittu koiraksi tai pupuksilla tai oikeastaan ihan miksikä tahansa eläimeksi, mikä on mun mielestä ihan vitun auto, että miten ihmiset nauttii niistä filtteräistä. Mä oon tehnyt siitä erillisen rage-videon muutenkin tänne kanavalle, menkää katsoa jostakin sen nimi tasolla joku Snapchatin pupu kautta jotkut filterit. En muista enää, mutta kuitenkin mä en vaan tajua sitä, että minkä takia tällaisia päivityksiä tehdään tällaisiin sovelluksiin. Tarkemmin sanottuna, mitä mä siis ymmärrän, niin on se, että mä en tajua, että miksi yksi todella suosittu ohjelma alkaa täysin kopioimaan toista ohjelmaa, että niinku periaatteessa kaksi ohjelmaa olisi yhdessä. Jokainen ihan varmasti tietää se, että kun ihmiset tottuu yhteen tiettyyn sovellukseen ja jokainen sovellus tekee omaa asiaa, niin ihmiset ei halua alkaa vaihtamaan sitä sovellusta sille, että se toimii jonkun toisen sovelluksen kanssa yhdessä. Et mitä mä voin niinku esimerkillä sanoa niinku näitä kaikkia sovelluksia, että miten ne toimii missäkin tilanteessa, niin ensinnäkin Twitteri, sinne voi niin kuin mennä kysymään kaikilta ihmiltä kaikenlaisia kysymyksiä ja näin poispäin, ne näkyy kaikille sillä ja näin. Sitten Instagram on sitä varten, että sinne voi laittaa kuvia, Snapchat on sitä varten, että sä voit muuttaa itsesi eläinseksuaaliksi, Facebook on sitä varten, että se on kaikilla yleensä Facebook on se semmonen henkilökohtainen asia. Tästä on noussut taas ihan vitun monen paskamyrsky oikeastaan ilmoille siitä, kun Instagramiin tuli tää kyseinen Snapchat-päivitys, koska mä en näe oikein mitään järkeä siinä ja se ei niinku toimi ehkä ihan niin sen Instagramissa olevan se niin sanottu Snapchat-sovelluksen, kun sen pitää. Mulla itselleni henkilökohtaisesti on jostain syystä se ongelma, että kun Instagramihan ilmoittaa semmosella niin sanotulla pallonkuvalla siellä ylänurkassa, jos joku on laittanut tällaisen Snapchat-tyylisen tällaisen kuvasarja, niin se ilmoittaa siellä, mutta mulla jonkun takia koko ajan pyörii semmonen helvetin rinkula aina sen tietyn ihmisen ympärillä, joka on tehnyt sen tämmösen kuvasarjan. Siinä ei paranna yhtään sitä se, että jos mä lähden rullaamaan alaspäin Instagramissa sitä sivustoa, että mä näkisin kaikkia niinku vanhempia kuvia sieltä oikeastaan, niin se pallo ei katoa mihinkään. Se pallo pysyy niinku koko ajan, se tulee mukana siellä koko ajan jostain syystä kanssa. Kaikilla muilla ihmillä näyttää olevan sille, että niinku kun siinä on se pallokuva, mikä on se henkilö, joka on laittanut semmosen Snapchat-jutun, niillä on se Instagramin väreissä oleva semmonen pieni ympyrä siinä, mutta se ei liiku mihinkään. Mutta mulla taas on semmonen ongelma, että se vetää koko ajan semmoista ihan vitumoista sirkleä siinä ympyrää sille, että mä en voi niinku oikein keskittyä nyt tällä hetkellä mihinkään Instagramissa sen takia, koska siinä on helvetenmoinen ralli päällä koko ajan sillä saatanan puhelimen yläkulmassa ennen kuin mä menen katsomaan sen kyseisen kuvasarjan. Tästä syystä mun on siis oikeastaan melkein pakko katsoa aina jokainen helvetin kuvasarja, joka sinne tulee, koska muuten mä en pysty olemaan sillä sivustolla niin kuin silleen mitenkään järkevästi ollenkaan. Ja ainut asia, mitä ihmiset lähinnä tekee sillä Instagramin tällaisella Snapchat-päivityssysteemillä, on se, että lisätkää mut Snapchatissa. Mä en tiedä, mitä alun perin Instagrami on lähtenyt hakemaan tällä kyseisellä päivityksellä, että tulee tämmönen Snap-päivityssysteemi periaatteessa sen mukaan, mutta sen mä tiedän, että kun te kerta teitte tällaisen helvetin päivityksen, niin te annatte periaatteessa vaan lisää käyttäjiä Snapchatille tällä tavalla, koska ketään ei kiinnosta käyttää sitä Instagramin omaa Snapchat, sitä palvelusysteemi, vaan ennemmin kaikki menee vaan laittamaan sillä Instagramissa kaikille kavereillensa niinku ilmoituksen sillä kuvasarjalla, että lisätkää mut Snapissa. Tämä päivitys ei ehkä ollut loppupeleissä sitä, mitä Instagram loppupeleissä halusi, koska puolet porukasta käyttää sitä Instagramin sitä Snapchat-päivitystä siihen, että ne mainostaa vaan niinku omaa Snap-tiliä, ja loput puolet vaan sanoo koko ajan, että kuinka vitun perseestä se on se Instagramin uusi Snap-päivityssysteemi. Sit siellä on ehkä joku 5% nurkassa silleen, joo, tää on ihan toimiva, mutta nekin todennäköisesti käyttää Snappia ja kaikkea muuta vastaavaa, eli todennäköisesti se on plus minus nolla. Tää ei ole todellakaan niinku ainut tämmönen niinku asia, milloin ollaan koettu päivittää yhdestä sovelluksesta, että se pyrkisi olemaan kaikkia muitakin sovelluksia samaan aikaan. Meillä on hyvänä esimerkkinä YouTube. Jokainen tietää, niin yhdessä vaiheessa alkoi ihan vitun monen hehkutus siitä, että YouTube niinku päätti julkistaa se, että YouTubesta on kai tulossa ilmeisesti joku tämän vuosiluvun uusi Netflix. Tätä varten suunniteltiin asian nimeltä YouTube Red. YouTube Red, jos ette tiedä mikä se on, niin sinne ihmiset periaatteessa niinku ladataan sarjaa tai jotain vastaavia tällaisia ilmeisesti jotain behind the scenes kamaa oikeastaan kaikilta kuuluilta YouTube-tilta kaikkea muuta. Ja sun pitää maksaa tietty rahasumma mun mielestä kuukaudessa, että sä niinku pystyt olemaan. Ihan sama tyyli kuin Netflix esimerkiksi, sinne on niinku kuukausi maksaa.
maksu. Jokainen tietää, niin tää asia ei tullut toimimaan vittu ollenkaan. Kukaan ei käytä YouTube-reviä sen takia, koska näyttää siltä, että se ei toimi missään muualla kuin vittu Amerikassa. Jos koette siis toisin sanottuna Suomen palvelimilta, koitatte yhdistää itteni YouTube-rediin, niin sano vaan, että tämä, niin kuin, tämä sovellus ei ole käytössä maassasi. Te eka hehkutti ihan vitun kauan sitä, että me saadaan uusi Netflixi YouTube ja kaikki tulee rakastuun tähän. Mut sit siihen tuli se ongelma, että A, kukaan ei tykännyt koko ideasta, B, niille tuli YouTubella ihan vitusti paskaa niskaa, että tämä koko systeemi ihan perseestä. Ja vielä se asia ilmeisesti sen takia, koska ketään ei kiinnostanutkaan loppupeleissä tämä Netflix, niin kuin tämä Netflix-päivitys YouTubessa, niin ne ei jaksanut jatkaa sen päivittämistä mihinkään muihin maihin, vaan se jätettiin siihen, että okei, se toimi alun perin Amerikassa, mutta ne ei laajentanut sitä enää koskaan. Minkä takia? No sen takia, koska ihmiset ei halunnut alkaa maksamaan siitä YouTubetta, just kun vittu kun ne saa rahaa siitä, niin mitä vittua ne yrittää enää uudestaan alkaa niin kuin päivittää enempiin maihin kautta niin kuin parempaa sisältöä sinne, kun se on torpattu jo kokonaan se koko vitun projekti. Katsojen puolesta sen takia, koska me omistetaan jo asia nimeltä Netflix, mikä on täysin ymmärrettävää. Mä en ymmärrä, mikä vitun pointti oli taas siinä, että me koitetaan sysätä Netflix, yksi vittu tällä hetkellä varmaan maailman käytetyin sovellus, koetaan torpata sillä, että me pistää YouTubeen joku YouTube-redi, joka ei edes toimi vittu missään. Ihan samaan kuuluu kanssa tää YouTuben suoratoistopalveli, eli toisinottuna se, että sä pystyt live-striimaamaan suoraan sun YouTube-kanavalle. Mikä on osittain hyvä juttu, mutta osittain sekään ei kai ehkä toiminut niin kuin YouTube halusi sen toimivan. Kuuluisimmat striimaat on totta kai Twitchissä. Kukaan ei tahdo melkein oikein käyttää tätä YouTuben suoratoistopalvelua. Sen takia, koska meillä vittu on jo se Twitch, ei me tarvita YouTubea jotain erillistä suoratoistopalvelinta. Koska meillä löytyy Twitchissä jo kaikkia. Twitch on muutenkin paljon parempi striimaamiseen kuin joku vitu YouTube. YouTubehan tuli sitten päivitys kanssa niin kuin tästä suoratoistopalvelimesta. Mä en oikeastaan tiedä kuin pari YouTubetta, jotka käyttää sitä silleen, niin kuin päivittäin tosi aktiivisesti. Että ne käyttää sitä niin kuin Twitchin sijasta. Mutta oikeasti niin kuin voi sanoa, että Twitchiin verrattuna niitä on vaan kourallinen. Mä voisin sanoa, että ehkä 2% kaikista striimaajista käyttää sitä YouTuben palvelua ja loput 98% käyttää sitä Twitchin palvelua. Tämäkin päivitys, mitä hehkuttiin tosi paljon, oli jälleen kerran mun mielestä varmaan loppupeleissä aika moni vikatikki, koska se ei todellakaan kerännyt niin paljon porukkaa käyttämään sitä appia kuin mitä ne ehkä halus loppupeleissä. Ja tämmöiset asiat on mun mielestä ihan vitun turhauttavia, kun näitä tehdään sen takia, koska YouTubella on niinku ihan peruskäytännöissäänkin ihan vitullinen määrä kaikenlaisia ongelmia, mistä mä oon puhunut teille aikaisemminkin. Esimerkiksi se, että kun Google Plussa yhdistiin YouTubeen, niin kaikki meni ihan helvetin vaikeaksi YouTuben kannalta. Sitten kun YouTubella tulee kaikkia näitä false copyright strikeja ja kaikkea muuta vastaavaa tulee koko ajan, niitä on todella vaikea saada niitä strikeja pois kautta selvittää ylipäätänsä asioita YouTuben kanssa, kautta ylipäätään ottaa kontaktia YouTubeen, että ne vois lähteä selvittämään sillä jotain ongelmaa, niin näistä asioista niin kuin ei näytä välittävän ollenkaan, vaan sen takia, koska kaikki kehittäjät on koko ajan näiden uusia appien kimpussa, mitkä ei tule loppupeleissä ikinä toimimaan, niiden kehitys jätetään kesken, ja ne alkaa kehittelemään aina vaan uutta appia, niin kuin, ja ne ei ikinä välitä siitä, että niillä on periaatteessa tämä perusta tässä YouTubessa aivan päin vittua loppupeleissä, sen takia, koska täällä on vaan niin paljon ongelmia tässä YouTubessa tälläkin hetkellä, mistä kukaan ei ota mitään selvää, kehittäjien pitäisi tehdä se, mutta ei kun vittu joo, me tehdään vittu uusi Netflix YouTube, ai ei vittu tehdä, no, vittu tehdään seuraavana tästä uusi Twitch, ai ei tehdä sitäkään, no vittu yhdistää Google Plussa tähän, ai vittu sekään ei toimi. Ja sit vittu kukaan ei vastaa mihinkään kysymykseen, että miksi meille tulee tällaista paskaa koko ajan. Se mikä mua pelottaa kaikkein eniten tässä, kun aina päivitään kaikkea uutta niin kuin kamaa kaikkiin tiettyihin sovelluksiin, että koetaan periaatteessa saada yhdestä sovelluksesta kaikki sovellukset samaan aikaan, että kaikki muiden sovelluksen käyttäjät tulisi yhteen niin kuin sovellukseen periaatteessa, niin siinä on aina se ongelma mun mielestä, että aina siinä vaiheessa, kun aletaan tekemään näitä uusia sovelluksia ja kehittämään niitä ja kehittää ton niiden kimpussa, niin siinä vaiheessa ei tunnuta enää puuttuvan oikeastaan hirveän paljon niihin ongelmiin, mitä siinä ihan alkuperäisessä sovelluksessa valmiina on. Sitten siitä tulee taas se, että ihmisiä kuunnella, kun ne alkaa sanomaan, että täällä on jotain tietoturva-aukkoja tai jotain vastaavaa. Eka ei niinku reaktoida mitenkään. Sitten seuraava asia, mitä tapahtuu, niin on se, kun kehittäjät on kaikkien uusia appien kimpussa, niin porukka alkaa niin sanotusti hyödyntämään näitä tietoturva-aukkoja, alkaa vitumainen paskamyrsky. Seuraavana tajutaan, että esimerkiksi tämä uusi niinku appisovellus, mitä ne suunnitteli, ei toimikaan. Ne palaa takaisin siihen peruselementtiin ja sitten alkaa tulemaan Twitterin ilmoituksia, että emmepä ole huomanneetkaan tällaista tietoturva-aukkoa, vaikka porukka, jotka on käyttänyt sitä appia iät ajat, on sanonut koko ajan, että vittu, täällä on ongelma. Ketään ei kiinnosta ennen kuin vittu on liian myöhäistä, ja sit sanotaan, että me tehdään parhaamme asian selvittämiseksi, ja ikinä mihinkään ei tule loppupeleissä mitään selvää, koska vahinko on jo tapahtunut siinä vaiheessa. Muuten tää video alkaa aika lailla olemaan tässä. Mä tiedän, että mä lähdin ihan totaalisesti sivuraiteille puhuvaan YouTubesta, vaikka mun piti puhua niin kuin Instagramiin ja tästä Snapchatin yhdistelmäsysteemistä, mutta nämä kaikki liittyy samaan asiaan, näissä kaikissa on ne samat ongelmat, ja YouTube on niin kuin parhain ja isoin kai,
niinku skaala selvittää koko asia kerralla, mitä mä yritän sanoa tähän Instagramiin ja Snapchatiin liittyen. Eli toisaalta mä vaan pelkään sitä, että Instagramikin alkaa hajoilemaan paskaksi, jos ne jatkaa tällaisten niinku appien kehittelyä, mitä on jo valmiina, mitä ihmiset käyttää valmiina muutenkin ulkomaailmassa, koska siitä tulee vaan loppupeleissä paskaa niskaan, kun enää siihen ei keskitytä, että mitä sen sovelluksen oikeasti tarkoitus olisi olla. Laittakaa ihmeessä videon kommentteihin, että mitä te olette tästä mieltä, että niinku yksi sovellus yrittää olla kaikki sovellukset samaan aikaan, tällaista paskaa pääsee vaan tapahtumaan. Mä haluan kuulla mielipiteitä tähän asiaan, koska joidenkin mielestä voi olla ihan niinku hyväkin asia, että tällaista tapahtuu. Mutta kertokaa mulle kommenteissa sen takia, että mäkin periaatteessa sitten ottaa vähän toisenlaisen näkökannan tähän koko asiaan, koska tää on niin laaja systeemi loppupeleissä, ihmisillä on tosi paljon erilaisia mielipiteitä, niin mä haluan kuullakin muutenkin mielipiteitä, että mä osaisin sitten vähän yhdistellä jonkunlaista parempaa kokonaiskuvaa koko tilanteesta mun pään sisällä. Muuten tää video alkaa aika lailla olemaan tässä. Mä oon PRTTP ja Tapa Prototype, ja nähdään seuraavassa videossa. Moi!